Hei, mä oon Taavitsaisen Marita ja iloinen, että pääsin Hypoxiin. Tää on ollut huikea matka ja on jopa saanut tuloksia. Farkutkin mahtuu jalkaan. Armollisuus tässä valokuvien tulvimassa maailmassa. Just se armollisuus ja se tietty realiteetti pitää mielessä. Aika mennyt ei koskaan palaa, mutta että tekee sen parhaan. Yrittää ainakin kaikkeensa. Eihän se sekään ole helppoa. Et miten pystyisi reagoimaan sen oman kropan ja sen mukaan, että saisi silloin tehtyä, kun on se potku päällä ja sitten pystyisi ihan hyvin oman kunnon olla sohvalla. Ja mä oon sen kaiken kannattaja, että kaikkeen pitää saada ja sulla on joku, joka sanoo, että nyt teet noin ja oot vähän tavallaan se PT-tunnelma. Nyt me tonne ja sitten tässä näin kauan ja näillä pekseillä mennään ja se on kyllä mulle. Joo, no ehkä mä otan sen just sinne palautumisena. Jotenkin mulla on hyvä mieli aina siitä, että tulee käytyä ja tehtyä ja hoidettua itseään. Ja sitten kyllä mun mielestä mun iho ja tommonen selluliitti on vähän tasoittunut. Sen teo on vähän lähtenyt ja paino on vähän lähtenyt. Painevahti on vaan vähän kiihtynyt. No kannustan itsestään huolehtiminen sekä fyysisesti että mun mielestä tämä vaikuttaa kyllä psyykkeeseenkin aika paljon. Et kyllä mulla on parempi omatunto ja parempi mieli, kun tulee tehtyä asioita. Et jotenkin se tsemppaa enemmän liikkeelle ja katsomaan Hypox-lasien läpi tätä maailmaa. Että iloisena ja onnellisena siitä, että pääsin Hypoxiin. Sain aikaan itsestäni lähteä liikkeelle.